Taas. Jetro on tehnyt tällaisen hienon kuka seuraavaksi presidentiksi äänestyksen X:ssä. Ja Halla-aho on voittanut tämän äänestyksen selkein luvuin, saamalla lähestulkoon puolet äänistä. Ja Jetro nyt mainostaa tässä twiitissään, että hänen äänestykseen on antanut ääniä noin 12 000 henkilöä ja vertaa sitä maaseudun tulevaisuuden tekemään äänestykseen tai kyselyyn, jossa ääniä annettiin noin 1100 kappaletta. Mutta Jetro huomauttaa, että tämä maaseudun tulevaisuuden kysely oli maksettu ja siinä käytettiin otantaa. Eikä tämä vaan tarkoita, että Jetro ei tiedä, mistä hän puhuu. Tuolla kommenteissa Jetro vielä huomauttaa, että hänen tässä kyselyssä ei ole kyse mistään tutkimuksesta, vaan ihan tämmöisestä kyselystä. No, kysely on yksi tapa tehdä tutkimusta, joten siinä Jetrolla menee ensimmäinen termi vähän sekaisin. Ja selkeästi Jetro ei tiedä, mitä otanta tarkoittaa, koska hän päättelee ilmeisesti, että tämä nyt on valikoitu porukka sillä lailla, että saadaan sopiva äänestystulos, koska se on myös maksettu. Siellä on foliohatut kohtuu tiukalla. Mutta jos sä teetät kyselyn ja käytät jotain otantamenetelmää, että sä saat edustavan otoksen siitä populaatiosta, ketä sä tutkit, tässä tapauksessa suomalaisista, niin todennäköisesti se maksaa. Ja tällaisen otannan avulla me voidaan varmistua siitä, että meillä on kattava kuva kaiken ikäisistä, eri sukupuolista, eri sosioekonomista luokasta, kaikkia suomalaisia, versus Jetron oma Twitter-kysely, johon nyt on valikoitunut porukka, jotka ovat valinneet seurata Jetroa tai muuten vaan ovat nähneet tämän äänestyksen X:ssä ja päättäneet äänestää siinä. Joten vaikka hänellä nyt on 12-kertainen määrä äänestäjiä, niin hän ei pysty tekemään minkäännäköisiä luotettavia johtopäätöksiä siitä, koska se porukka on valikoitunut ja se ei edusta suomalaisia. Sori Jetro, hävisit tämän ruudin.